Vielä 40-vuotiaana lajitoverimme S:n elämä oli mallillaan. Oli menestyvä pienyritys, oli hieno perhe, eikä mitään ongelmia viinankaan. Sitten S:n parikymppinen poika teki äkki arvaamatta itsemurhan. Tästä iskusta S ei ikinä noussut. Se rupesi juomaan, ajan mittaan firma meni konkkaan ja vaimokin lähti. Juominen sen kun yltyi, tuli mielenterveysongelmia ja laitoshoitoja. Yhtenä päivänä S oli liikenteessä kaupungilla, ämpäri kännissä ja lääkkeissä. Postarin rapposilla se sitten kaatui ja kolautti päänsä niin pahasti, että kuoli siihen paikkaan. S lähti ihan liian aikaisin.